Kerro vaan. No niin, no siis vyön solki on nyt tyylikäs ihmiskasvo venytettynä nahka ja kieli ulkona vähän tribuuttia taas Simmosen genelle siellä. Erittäin pientä tribuuttia, mutta tribuuttiapa kuitenkin sitten on. Mun ystävät tässä näin, kutsukaa me heitän nimillä Seppo ja Pentti, vaikka näin. Itse tykkään näistä kovasti. Ja tää on itse asiassa hauska tää, miksi tää nyt sanottais, onko tää niinku metalliverkko, mitä se on nyt verkko, se ei ole verkkopaita, mutta jotain metalliverkkoa, siis chainmail. No tää, no päästä varpaisin kaikki uusiksi tehtiin, elikkä niinku, no me ollaan joka levylle itse asiassa tehty, että tää on niinku niin sanottu neljäs, no ei niinkään niin sanottu, vaan tää on neljäs pukuuudistus Lordille, että joka levylle on tehty uudet puvut. Päästä varpaisin uudet maskit, kaikki näin. Et nyt on taas vähän aika, nyt on ajatellut, että nyt on varmaan menee taas muutama kuukausi ennen kuin alkaa haisee, että on tälleen ihan mukava, hajuton työympäristö mille vähän aika. Minkälainen duuni se on tehdä uudet puvut, jos kerrotte ihan tarkasti siihen? Ihan niin kuin tarkasti, no se on ihan helvetillinen duuni, se on lähtee siis ihan siitä, että no siis totta kai ensin pitää alkaa suunnitella ne, sen jälkeen siellä vaimo tekee ompelee niitä pohjapukuja, siis niinku, mihin ne kiinnitetään, sitten muotoilet savesta, ne, savesta tai vahasta nämä kaikki uudet jutut, sitat niistä kipsimuotit, siihen valat niihin lateksin, sitten kun ne latekset on valettu, niin se kiinnität niihin pukuihin, sitten se maalaat ne, sitten se lakkaat ne, ja tämä on sellainen niinku 24H-homma 2 kuukautta, 5 pukua, että niinku, kyllä, siinä niin kuin sanotaan, että kesälomaa, vaikka mökillä nämä tehtiin, niin kuin silleen, että mökillä nämä tehtiin sen takia, että olisi niin kuin se illuusio kesälomasta, että jokainen tupakkatauko on vähän niin kuin kesälomaa, mutta kun oli niin paska kesiä, siis silleen, että oli paskat kelit, niin eihän se nyt oikein lomalta tuntunut ja silleen, että sauna lämmitettiin koko ajan, että saatiin noita muotteja kuivattua ja noita kumipaloja niin kuin kuivattua, mutta ei sille itse ehtinyt hirveästi saunomaan. Niin. Ketä näitä oli tekemässä? No siis itse asiassa oli hauska homma, että minä ja vaimo tehtiin koko ajan, mutta myös bändiläiset oli silleen, että kun ne kävi sovittamassa tuossa muutaman kerran pitkin kesää tuossa Rovaniemellä pukuja, niin ne joutui myös tällaiseen, meillä oli tällainen hauska tällainen tee se itse lordipukuleiri, eli kun ne tuli sinne, niin joutui itse kanssa hommiin, että ja muuten ei oltaisi ehditty saada valmiiksi.